Hei, mun nimi on Saara ja mä teen töitä työhönvalmentajana. Päivittäisessä työssäni tuen yhteistyötä täsmätyökykyisten henkilöiden ja työnantajien välillä. Tällä videolla käymme läpi, millainen työhaastattelu huomioi myös täsmätyökykyiset hakijat. Annan myös muutaman vinkin siitä, miten voit tehdä hyvän kutsun haastatteluun ja järjestää hyvän työhaastattelun. Ensin kutsun kirjoittamisesta. Kutsun kirjoittamisessa kannattaa huomioida nämä asiat. Kirjoita ylös olennainen tieto, käytä yksinkertaisia ja lyhyitä lauseita. Tarvittaessa työhaastattelukutsussa voi käyttää myös kuvia tekstin tukena. Työhaastattelukutsussa ei kannata käyttää metaforia tai abstrakteja sanontoja, koska ne voivat olla joillekin hakijoille vaikeita ymmärtää. Työhaastattelukutsussa voit kysyä haastateltavalta, onko hänellä esimerkiksi tukihenkilöä, avustajaa, tulkkia tai työhönvalmentajaa, jonka hän haluaa ottaa mukaan työhaastatteluun. Ennen työhaastattelua voit vielä kysyä työnhakijalta, onko jotain, mitä haastattelija voi huomioida haastattelutilanteessa, tai onko jotain järjestelyjä, mitä voitte tehdä esimerkiksi tilan tai esteettömyyden suhteen. Esitä kutsussa myös sen henkilön yhteystiedot, keneltä hakija voi kysyä, jos hänellä tulee kysyttävää haastattelutilanteeseen liittyen. Varmista mahdollisimman sujuva kokemus lähettämällä selkeät saapumisohjeet jo kutsun yhteydessä. Työhaastattelut voivat olla monille jännittäviä tilanteita ja on tärkeää, että kaikki hakijat tuntevat olonsa tervetulleeksi ja mukavaksi. Tällöin kaikki voivat olla edukseen haastattelussa. Työhaastatteluun voi tulla esimerkiksi hakija, jolla on vaikeuksia kuulla tai nähdä, tai haasteita portaiden tai kynnysten kanssa. Hakijalla voi olla vaikeuksia ymmärtää tai vaikeuksia erottaa puheesta pieniä, tärkeitä asioita. Haastateltava ei ehkä katso silmiin puheessaan tai näytä tunteitaan voimakkaasti, vaikka on todella motivoitunut saamaan työpaikan. Työhaastattelu kannattaa aina järjestää paikassa, joka on mahdollisimman esteetön ja helposti saavutettavissa. Tähän voit vaikuttaa esimerkiksi hakemalla ehdokkaat sisäänkäynniltä. Niin kuin työpaikkailmoituksessakin, myös haastattelussa on tärkeää olla selkeä ja johdonmukainen. Kun kerrot työtehtävistä ja työpaikasta, voit antaa tilaa myös kysymyksille. Puhu rauhallisesti ja käytä lyhyitä lauseita sekä suoraa kieltä. Vältä metaforia tai muita vastaavia ilmaisuja. Anna ehdokkaalle aikaa vastata kysymyksiin ja toista sama lause tarvittaessa.